Isto. Vasen täys 150, nyppy täys 120, pitkä vasen eri plus, vasen eri plus 300. Pyöree vasen eri, pyöree vasen eri, 5, pitkä oikee eri plus, 8, oikee täys 150, nyppy täys 140, vasen eri pyöree, 300. Lyhyt oikee eri plus, oikee eri plus lyhyt, jatkuu vasen täys 180, nyppy täys 220, jarru vasen eri tiukkaa, eri tiukkaa, 9, nyppy vasemmalle täys 100, jarru nyppy oikee eri kirraa, 150, nyppy täys 140, pitkä nyppy täys 7, nyppy vasemmalle täys miinus tarkka, jatkuu nyppy täys 200, nyppy täys keventää 8, jarru pitkä vasen eri plus, aukee täys 6, nyppy vasemmalta oikealle 3, oikee eri kirraa, 7, oikee täys 5, nyppy täys 180, nyppy täys 130, nyppy täys 170, nyppy täys 180, vasen täys miinus, pidä, jatkuu nyppy oikee täys alas, sido rohkeesti, 8, nyppy täys 170, nyppy täys 200, lyhyt vasen nopee, tiukka, vasen nopee, tiukka, lyhyt 5, nyppy oikea laita, oikealle täys 100, lyhyt oikee eri plus, pidä, 3, nyppy vasen nopee, käännä, tippuu, 6, nyppy 4, lyhyt oikee helppo, tarkka, 200, lyhyt oikee nopee, 6, pikku nyppy täys 140, vasen täys tiukka, jatkuu nyppy täys 150, nyppy täys 200, nyppy täys 190, oikee täys 250, nyppy täys 190, lyhyt oikee nopee, tarkka, nopee, tarkka 120, nyppy oikealle täys 3, pohjalta vasen täys 8, nyppy vähän oikealle täys, jatkuu oikee täys 6, oikee täys 100, hae nyppy oikealle täys, tarkka 9, pyöreästi lyhyt vasen nopee, lyhyt vasen nopee, 101, oikee laita täys, jatkuu nyppy täys 180, vasen täys 8, pyöreästi oikee eri plus, tarkka, eri plus, tarkka, jatkuu vasen täys 131, nyppy täys 220, pitkä nyppy täys, lopussa keskeltä oikealle täys 200, nyppy tiukka oikein nopee, tiukka oikein nopee, 5, nyppy 1, oikee täys käännä 8, vasen eri plus tiukka, eri plus tiukka 100, jarru nyppy oikee eri miinus tarkka, 3, vasen eri plus, tippuu, 3, nyppy vasen eri plus, pidä, aukee 170, nyppy vasemmalle täys miinus, käännä tarkka 130, pitkä nyppy oikea laita täys 140, oikee eri plus, pitkä pyöree, eri plus, pitkä pyöree, 160,
vasen täys pitkä. 9. Nyppy täys 8. Nyppy täys 8. Terävä nyppy alas täys 150. Merkki vasen nopee 6. Jarru vasen laita vauhti pois. Heti oikee eri miinus. Tarkka muista. 5. Vasen täys 6. Pyöreästi vasen eri miinus. Tarkka sillalle. Jatkuu vasen täys 140. Jarru oikea laita eri, silta 2, vasen hidas. Jatkuu vasen, nyppy täys 220. Oikea täys 250. Oikea täys miinus ehkä 5. Kirraa oikea nopee, pitkä, pidä. Kirraa nopee, pitkä, pidä. 140. Jarru, lyhyt, oikee, hidas. Hidas. Jatkuu oikee, täys. 8. Lyhyt, vasen, nopee. 150. Noin. Kyllä se ruudalle riittää nyt. Kyllä pitäis, se oli aika hyvä.